tapahtui viime jaksossa. Jennika! Jennika! Mun pää. Ja jatkamme viime jaksosta. Jennika! Jennika! Onko kaikki hyvin? On, mutta siskopuoleni vain tippui tuolta korkealta. Viedäänkö hänet luokseni? Joo, viedään vaan. Tulehan. Huhu! Ketä kotona? Sisään on vielä auki. Anteeksi, mutta oletteko te Jennikan ja Queenin vanhemmat? Kyllä vain olemme. Todellakin. Kuinka niin? Me leikittiin piilosta. Ja sitten tytöt varmaan menivät metsään ja sit me ei löydetty niitä. Mihin metsään? Niin, mihin metsään? Tonne... Syrjämetsään. Niin. Voi ei, sieltä ei kukaan löydä pois. No, lähtekääpäs viemään minut. Joo. Tule perässä. Joo. Kulta, odottelet täällä. Joo, minä juon kahvia. Ja. Voit odotella tässä. Kiitos. Hei! Ai, siellä. Kuka sinä muuten olet? Olen Gwen, entä sinä? Minä olen Boston. Ok. Tämä on siis... Siskopuoleni. Kiitos kun pelastit hänen henkensä. Eipä mitään. Jos odottelette tässä pikkuhetken, tuon nopeasti puoliväliäni. Joo. Jennika, et kai kuole. En minä kuole. Se on mahdotonta. Hyvä. Anteeksi, oletteko nähnyt veljäni? Joo. Missä hän on? Hän on tuolla. Oh, niinpä se onkin. Kiitos. Ole hyvä. Alahan tulla. Vaikka. Ai niin, ja kiitos. Joo. Ei mitään käytöstapoja. Ups. Ei se haittaa. Okei, mä tulin, mun veli tulee ihan just. Joo. Oliks sulla hyväkin syy rahata, mutta... Kuka sinä olet? Mä oon Bostonin veli. Ok. Joo. Tuntuu siltä, että sillä on pikkasen kuumetta. Oi hitto. Sydän löi ihan normaaliin tahtiin. Hyvä. Refleksit on ihan ok. Näkö. Ihan hyvä. Epäilen, että hän toipuu, mutta hän tarvitsee nyt jotain syötävää. Ei meillä oo ruokaa, me asutaan keskellä mettää. No syöttäkää sille vaikka... Mitä? No, käydään nyt. Syö nyt! Älä! Joo. Ihan sama. Mulla on kyllä jossain luultavasti kanaa jäljellä. Ottakaa pikku. Joo. Käyt sä täällä usein? En. Mä tulin! Mä en löytänyt kanaa, joten mä toin jonkun luun. Okei, neropatti. Miten tehdään? Syötetään se vaan nyt sille. Olipa hyvää. Kiitos, Boston. Eipä mitään. Voitko paremmin? Joo. Heti tuntuu vähän paremmalta. Jos on mahdollista, voisimmeko jo lähteä kotiin? Ilman muuta, mutta ette varmaan löydä metsästä yksin pois. Emme. No, lähdetään. Minä tulen mukaan. Joo, no, tule. Sinä, välisäni, voit painua nyt helvettiin täältä. Käyt sä täällä usein? En. Ja mennään. Kiitos, Boston. Eipä mitään.